Joo, eli tänään kuvataan ensimmäistä YouTube-videota. Kiiveistä. Pitäis etuvannetta vähän maalata. Sitten varmaan nuo tuosta. Ja niin. Sitten voi vähän tilannepäivitystä, kun saa jotakin eteenpäin tässä. Joo, siinä on pienen tilannepäivitys. Otettiin nyt tuo maski tosta. Joo, maski irti. Sitten melkein seuraavaksi voisi ottaa tuon, kun ei jaksa nyt ruveta keulaa purkamaan sitä kokonaan pois. Niin helpompi vaan ottaa etupyörä. Sitten suojaa nuo teipillä tuosta. Nuo liukuputket. Ja etupyörä ottaa irti. Sitten maalaamaan tuossa paikoillaan. Ei nyt otettu tätä, koska ei se oo tiellä. Sitten siinä on etupyörä. Seuraavaksi teipataan nuo putket. Ja varmaan ruvetaan hiomaan nuita. Ja tuota vannetta. Pitää tuo jarrulevy vielä irrottaa tuosta, ottaa tuon mittarin pyörti. Sitten olisi idea, että tää jää tän väriseksi. Tämä. Sitten tää tulee mustaksi täällä takana. Tän tyyppi, juu. Sellainen. Varmaan jossain vaiheessa tehdään putkellekin, kun tää on maalattu vanhamista ja maalannut joskus lämpömaalilla mustaksi. Niin jos kiillottais sen, tai tekis siitä semmosen normikiiltävä, niin semmonen kiiltävä kuitenkin. Tää omaa silmää ota tää musta kovin hienosti tähän moppoon. Niin. Mut joo, seuraavaksi tulee varmaan tilannepäivitystä, kun on hiottu putket ja vanne. Joo, nyt on teipattu, hiottu, puhistettu. Silloin toisella puolella. Tuolla on vähän liikkaa. Tää vielä niitä vähän yrittää ottaa paremmin. No oikein lähde tuolta kovin helposti. Tää on pinttynyttä. Sitten nuokin on hiottu, puhistettu. Se jos kun maalausta, niin otetaan sitten kun maalattu. Joo, ruvetaan maalaamaan. Kyllä sitä proffi. Kiiltävää musta. Sitten kaakerssia. Vähän tuultakin vielä. Sitten vähän takapuolelle. Niskottanut toisenkin tosta. Joo, no mä jatkan tästä. Katsotaan sitten kun tuo valaamis. Eka kerros. Pitää vielä vettää toinen. Sitten vois lähteä ton vanteen tonne pihalle maalaamaan. Joo, laittaa vähän maalia tuohon. Tehdään ekkaa kerrosta tuohon täällä. Toisen kerran maalailla sitten. Päätin tän nyt tästä ja katsoo sitten vaikka kun on maalattu. Joo, ei tohon oikein voinut enempää vettä, kun alkoi valumaan. Sitten ehkä hioa vähän paremmin. Pitänyt se maali siinä. Pitää vielä vetää ainakin 2 kerrosta päälle ja toista puolta en edes vielä aloittanut. Pitää se nyt seuraavaksi sitten vedellä, kun tuo nyt antaa hetken kuivua. No, tossa antaa kuivan, niin vois kertoa mitä tähän vielä. Ajattelin hommata ainakin nyt pari juttua. Mä sit tähän hommaan vaihtaa tangon, erillinen stemmi. Sitten semmonen NS Rossi-mallin tanko. Vähän hienompi. Sitten varmaan joku 70. Tuolla on nyt 50 maloosista G6 kannella. Ja tohon nyt just tuli vaihdettua 20 PVK ja PVK imukaula. Ja sitten en mä nyt tiedä mitä muuta tälle oikein tekis. Pitää sen tästä vähän korjailla jotain pieniä juttuja. Vähän katsoa mitä on.
Ei oo sellaista skootteriakaan ja ilman nippusteitä jäässä. Tuolle putkelle vois kyllä jotain tehdä. Sitä mä en kyllä uutta rupea ostaa, mutta sille vois tehdä jotakin. Vähän hienostella. Silleen. Mut joo. Palataan sitten kun maalaan toisen kerran nuo putket uudelleen. Toista kerrosta vaan sitten tuohon noin. Tuoko taisi on se oikeeta maali? Näkee nyt vähän paremmin kun hain to ottaa valon päähän, niin näkee mistä kohdista ei oo maalattu. Muuten uljasta. Ottais toinen puoli. Mä tuonnekin. Noin. Sitten tämä puoli. Juu, eiköhän ne olla lakkaamista vaan ei oo valmiit. Ellei nyt näy muita kohtia. Mistäs? Mut jatkellaan sitten kun jos tuota kohta puoli rupeaa maalaamaan tästä. Nyt lähtee toinen puoli. Toiselle puolelle eka kerros. Toiselle puolelle on jo vedetty eka kerros. Nyt lähtee tälle puolelle eka kerros. Tää maali on. Sinne noin. Parane kovin paljon vetää, kun tää alkaa valumaan aika saatana nopeasti. Pelaa sitten jossain vaiheessa, että missä vaiheessa sitten ollaan. Nyt meinasin ruveta lakkaamaan näitä keulaputkia. Nyt vetäisin jo äsken tohon koska valoa pois näkyy paremmin. Niin vetäisin tohon toiselle puolelle nyt toisen kerroksen maalia. Alkaa näyttää jo ihan hyvälle. Ei tosta mitään parasta pintaa, tollanen mandariini tohon tulee. Pinta, mutta ymmärtää sen kun otteli lakkapulla, mut olisin näyttänyt, että mulla paukkupullolla kun vetää, niin ei sillä mitään hyvää jälkeen saa. Ja sitten kun ei kovin hyvin noita pohjatöitäkään tehnyt. Et jos ton olisi nyt hiekka puhaltanut vaikka ton vanteen, niin olisi siitä saanut paljon paremman näköisen ja ruiskulla maalannut, mutta tää nyt ei ole tää skootteri mikään kedon kaunein muutenkaan, niin se nyt on ihan sama vetää paukkumaalilla. Niin, eipä toi silleen. Mut joo, nyt vois melkeinpä ruveta lakkaamaan tätä myös tuon valoa päälle. Sitten ei kun lakkaa vaan. Tuleeko tätä? Sinne vähän noin. Saada suolta tuonne sivuille. Pitää vielä toinen kerros vetää tuota lakkaa niin ainakin tuohon, että tuonnissani. Aha. No siinä alkaa nyt olla se eka kerros lakkaa. Mä päivitän sitten seuraavaksi vaikka kun vedetään tonne maalia tuolle vanteen toiselle puolelle. Sittenhän tän periaatteessa sit kun tuon saa toisen. Tai itse asiassa. Joo, sitten kun maalataan tuo toinen puoli tosta vanteesta toisen kerran. Jatketaan sitten siitä. Joo niin. Rupesin takavannetta. Just korjailin vielä tuolta toiselta puolelta ennen kuin aloitin videoita.
siellä oli vähän, kun katsoin valolla tarkemmin, niin siellä oli jäänyt vähän semmosia kohtia, mihin ei ollut maali mennyt kunnolla, niin nyt vois tänne kohan melkein tästä tän toisen puolen vetästä tuonne kun lähtee maaliin menemään, niin karan noihin väleihin vaan, ja tänne täällä vähän kattoo tarkempaan, täältä näkyykö noihin tietenkin, mutta tähän tuonne pyörittelee ympäriinsä vielä. Veikkaa, että tää puoli aika lailla alkaa olla vanne niinku periaatteessa lakkausta vaille niinku hyvä. Vähän pyyhkii tuonne maalia. Menee kamerakin hukkuu. Tuonne noin. Tuonne vähän. Noin. Mut juu. Vaikka palailee lakkauksen parissa sitten seuraavaksi. Ja sitten, no tuo nyt pitää antaa kuivua tossa jonkin aikaa ainakin, niin juu. Joo, alkaa tää. Meinasin nyt päättää tän jakson, että tästä tulee nyt varmaan pari jaksoa tätä projektia. Tai no yksi nyt tän jälkeen. Et nyt on keulaputket lakattu kahdesti. Vanne on maalattu molemmin puolin kahdesti. Tuohon yksi kerros vedetty lakkaa. Ja mä varmaan teen silleen, että mä ehkä lakkaan vanteen ilman, että mä kuvaan sitä videolle. Niin sit se olisi niinku valmiina, kun mä rupeen kuvaamaan toista videoa, niin sit pystyis ruveta jo kasaamaan tätä vehettä. Pystyisi ruveta kasaamaan. Kun sitten tuossa taas menisi yksi yö nyt ainakin, että tuo kuivaa. Ja ei oikein viittis semmosella sormikosketuskuivalla kasata, kun jää jälkiä ja tulee jos osuu niin naarmuja. Mut tällainen oli nyt tää ensimmäinen YouTube-video ja Keyway-projektijakso, että ehdotuksia otetaan vastaan, mitä vois tehdä. Mä mietin tuolla, että haluaisitteko te vehkeitten esittelyä. Tuolla on Ressujalla Manki, Detsi, toinen Detsi, tai no tuo on mun velin Detsi. Sitten on tuo Keyway. Pihalla pari skootteriromua ja kaverilla yksi, niin mietin, että haluaisitteko te jotain esittelyvideoa tai jotakin semmoista, mutta pistäkää vaikka kommentteihin, mitä haluaisitte tämän projektin jälkeen, mitä tehtäis jotain videoehdotuksia. Tiliseurantaa ja oli ketkää ja jotakin paskaa, en tiedä. Mut tällainen tää nyt oli. En tiedä tykkäsittekö tai ette, mutta ensimmäinen video kuitenkin. Mutta juu, se on moro.